Oi maamme Suomi, synnyin maan, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kun kotimaata pohjoinen maa kallisi siihen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kun kotimaata pohjoinen maa kallisi siihen. Sun kukoistukses kuorestaan kerrankin puhkeaa. Vie lämpömme saa nousemaan sun toivos riemus loistossaan. Ja kerran laulus synnyin maa, korkeamman kaiun saa. Vie lämpömme saa nousemaan sun toivos riemus loistossaan. Ja kerran laulus synnyin maan, korkeamman kaiun saa. Arvoisat vieraat, lämpimästi tervetuloa monikulttuuriseen itsenäisyyspäiväjuhlaan. Mieletöntä nähdä, että meillä on sali täynnä erilaisia ihmisiä. Se vaan tarkoittaa sitä, että tämä päivä on meille kaikille hirveän tärkeä. Riippumatta siitä, onko tämä koti meille uusi tai vanha, me kaikki arvostamme tätä päivää ihan sydämemme pohjalta. Tosi paljon vielä kerran lämpimästi tervetuloa jokaiselle. Tämä itsenäisyyspäiväjuhla on meillä nyt 4. ja jo oikeastaan lyhyen historiamme aikana muodostunut jo perinteiseksi, ja me ei osata enää olla ilman tätä juhlapäivää. Ja ilman yhteistyökumppaneita tähän ei ole mahdollista millään tavalla toteuttaa, ja sen takia mä haluaisin nyt erityisesti kiittää Kulttuurikeskus Kaisaa siitä, että on antanut tukensa tälle meidän pienelle suurelle tapahtumalle. Joten tervetuloa Kulttuurikeskus Kaisan johtaja Johanna Maula. Arvoisat sotiemme veteraanien edustajat, hyvät juhlavieraat. Minulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi tänne Kaisaan ja toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja arvokasta itsenäisyyspäiväjuhlaa. Olen erityisen iloinen, että Veikko ilmasti Helsingin sotaveteraanien
varapuheenjohtaja, on jo toista kertaa täällä Kaisassa. Se on meille todella kunnia ja ilo. Ja samoin Monika Ilmasti, olette erittäin tervetulleita. Tässä oli pieni ongelma. No niin, anteeksi. Tekniikka aina pettää. Onneksi ihmiset eivät petä. Ketkään muut eivät varmasti ole tehneet niin paljon Suomen itsenäisyyden eteen kuin sotiemme veteraanit, niin miehet kuin naiset, erityisesti ne, jotka olivat rintamalla palveleita. Myös heidän perheensä monessa sukupolvessa ovat saaneet tuntea sotiemme varjon. Ne 10 000, jotka jäivät orvoiksi, leskiksi, ja ne, jotka joutuvat kasvamaan ilman vanhempiaan, lapsiaan tai isovanhempiaan. Sen takia juuri tähän itsenäisyyspäivän viettoon liittyy niin monia raskaita ja synkkiä tuntemuksia myös, koska ne menetykset ja ne kohtalot, joita Suomi on joutunut käymään läpi historiansa aikana, ovat olleet erittäin kovia. Ja ehkä sen takia monet meistä pukeutuvat mustaan itsenäisyyspäivänä, vaikka sehän on oikeasti todella iloinen päivä. Mutta haluaisin kunnioittaa edelleen sotaveteraanien panosta ja kertoa ihan tämmöisiä henkilökohtaisia muistona omasta isoenostani, joka eli 99-vuotiaaksi. Kuoli muutama vuosi sitten ja oli aikoinaan näissä Talin Ihantalan taistelussa ja sanoi, että hänen elämänsä loppuun asti nämä muistot